Oisko tuossa ollut viinaa tuossa pullossa? Joo. Ei se tuota lasia ainakaan ole. Kun minä huomasin sen pullon, niin sitten tuli semmoisia tulevaisuuden toivoja ja yksi niistä hyppi tuon pullon päälle. Murskaten täysin sen. Jotain mielenkiintoista se löyti siitä kasasta sitten. En tiedä mikä, olisiko siellä ollut joku huumaava pilleri tai joku siellä pullossa. Joo. Ja sitten vessassa katoin ikkunasta, niin kun näkyy tuo naapurin autokatoksen päät. Niin sitä minä ihmettelen, että siellä on ollut maalarilla portaat mukana. Ei se olisi muuten yltänyt sitä seinää töhriä kirjoituksillaan. Mustalla spreemaalilla varmaan on pistänyt. Se on tosiaan, niin olla siinä alempana jo sitten ihan ollut jo monta kuukautta. Mutta nyt on sitten pistetty korkealle, että siinä täytyy olla rappuset, tikkaat. Joo. Tai joku on sitten istunut siellä tuossa olkapäällä ja sitten ruiskutellut sinne seinään. Joo. Kyllä. Kyllähän tässä liikkuu illalla vaikka minkäännäköistä tulevaisuuden toivoa, että yksikin semmoinen ylipainoinen, niin se vaan ajeli sillä sähköpotkulouvalla, niin parempihan se olisi ollut ja terveellisempää kävellä, mutta kun se vaan ajeli sillä potkulauvalla, niin kyllä se on kanssa, siitä tulee vielä kansanterveydelle kova lasku, kun niitä läskikasoja sitten on tuolla ajelee tommosilla. Joo. Kyllä. En tiedä sitten, mutta se on aiheuttanut mielenkiintoisia juttuja, kun ohikulkijat on katsonut, että mikä on tuo kristallikasa tuossa. Joo. Minä en muista silloin aktiiviaikana, kun minä oikein juopottelin, niin oliko silloin muovipulloa keksitty vielä viinakauppaa. Joo. Tämmöinen juttu, joo. Kyllä ne oli, kyllä silloin jotakin nostalgista meininkiä, kun oli lasinen pullo. Joo. Ja G-merkkistä vielä oikein, G-miesten mehua, niin 28 volttista, niin kyllä sitä oltiin äkkiä pössylässä. Joo, mutta pistetään poikki tämä ja ei muuta kuin jakeluun vaan. Joo, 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 ilman muuta, kyllä. Mitä se oli? Oliko se melkein 4 minuuttia? Pannaan poikki. Nyt.